Light up a lucky, it's light up time. Be happy, go lucky, it's light up time. For the taste that you like, light up a lucky strike. Relax, it's light up time. You know, friends, a lucky tastes better every time. Cleaner, fresher, smoother. Try 'em. You'll say Lucky's are the best tasting cigarettes you ever smoked. Mikä kerros? 4. Yes. Käveleekö vai? Hah? Kävelläänkö vai hissillä? Käveleekö vai hissi? Niin. Mennään kävelemään. Oliko sun puhelin mennyt rikki? Mä en tiedä, mulla yleensä ne menee ne laturipiilat. Mutta mulla oli pimeänä ruutu, enkä saanut siihen virtaa. Welcome. Kiitos. Tossa on Hautamäen Tonin töitä. Joo, silloin on Joo. Täällä on melko monta jaksoa tullut tehty. Tossa mä äänitin Raaterova Inarin kanssa. Okei. Mä oon käynyt täällä viimeksi Aho Heinin luona ja sit Paakkola ja Nampajärvi. Joo. Nampajärvi on päästänyt mut myös sosialisoimaan hänen työhuoneeseen muutaman kerran. Okei. Minä olen täällä. No niin. Sulla on akvaario. Joo. Saa laittaa valot, jos haluaa, jos tuntuu ahdistavalta. Mä jotenkin täällä on niin järkyt nää. Sitten nää on tällaiset naloisteputket. Joo, olet se kyllä. Sulla ei taida olla kaloja tuolla akvaariossa. Ei oo. Mä mietin, että semmoinen motivoi taiteilijan tulemaan joka päivä työhuoneelle. Että jos jättää yhden työpäivän välistä, niin sitten ne kalat kelluu mahaa ylöspäin. Belly up. Se olisi kyllä hurjaa. Mitä siellä on? Ei siellä on siis kasveja pelkästään. Mulla oli tuossa Taiteen talon pihalla sen kesällä semmoinen akvaario. Oli vai? Akvaarioteos, joo, se oli siinä olohuone jutussa mukana. Joo, se oli tosta puolet isompi, se oli sellainen uponnut puutarha-niminen juttu, niin siellä oli tällaisia silikooniveistoksia ja sitten oli tällainen maisema ja kasveja ja niin. semmoista. Niin sitten tää nyt ehkä jatkuu tästä vielä, tai täällä mä näitä on kasvatellut näitä kasveja ja sitten niistä mä oon jostain tai koittanut vähän eri kasveja, että miten ne tuolla kasvaa. Ja onko tää niinku sitten sitä biotaidetta? niin, kyllä se varmaan voi olla. Mä oon näissä määritelmissä jotenkin aika huono tai jotenkin niitä on vähän jotenkin ärsyttävää myös käyttää, jos se on jotenkin tarkkaan määritelty. Niinpä. Joku löi mun kouraa semmoisen biotaidekirjan, mistä mä selasin sitä tuossa. Tämmönenkin olemassa. Vissiin trendikästä. Joo, en mä tiedä siis miten se niinku täysin määritellään. Kyllä mäkin kuuluin, oli sellainen biotaiteen seura Helsingissä. Niin kuuluin siihen myös, mutta sitten kun se siellä Helsingissä itse on Turussa niin paljon, niin ei siinä oikein ehtinyt siellä edes käymään. Niin. Ehkä se on enemmän just sellaista, niin kuin, että siinä tavallaan jotenkin yhdistyy se tiede ja taide. Joo. Niin. Ja sitten tavallaan, mua ehkä itseäni just nuo määritelmät niin kuin vähän ahdistaa, että sitten tavallaan tulee joku sellainen paine tai semmoiset niin kuin raamit, minkä sisällä jotenkin. Sä tykkää raameista? Mä ajattelin, että kirjoittamisessa on sellainen niin kuin puolustus vaikka tavumäärille. Tai tiedätkö, niin kuin vaikka haikuja ja tällaisia. Että se on, kun kirjoittaa
niin kuin määrättyjen sääntöjen mukaan, niin huomaa, että se kehittää ihan helvetisti. Siis että ei ole sitä vapautta. Vapaus tukahduttaa luovuuden. Siis joo, tavallaan kyllä täysin totta. Tai joo, mulla on itse asiassa ehkä sellaisia sisällöllisiä rajauksia, mitkä on niinku aika tärkeitä. Tai musta tuntuu, että mun pitää löytää sellaiset tietyt konseptit, minkä sisällä mä jotenkin työskentelen. Mutta sitten ehkä se, niinku, millä tavalla se tulee ulos se teos, niin sille mä en niinku aseta mitään rajoja. Et se ehkä tekee mun työstäni hankalampaa tavallaan, koska mulle saattaa tulla niinku ideoita, että tehdään videoteos tai tehdään veistos tai installaatio tai mikä tahansa, mutta se ehkä pyörii niinku näiden sisällä pääasiassa. Tai että se on niinku ehkä sellainen niinku, jollain tapaa tilallinen työskentely, niin ehkä se on semmoinen, niinku, mihin mä itseni jollain tapaa rajaisin, että sit sen sisällä niinku saa. Eli sulla on nyt parhaillaan siellä veturihallissa, onko se talli? Salossa, Salon taidemuseossa näyttely siellä, niin, ja Harra Koskisellakin taitaa. Joo. Niin teikö se sitä veturitallia silmällä pitää sen kokonaisuuden sinne vai roudasitko sinne jo monta kertaa nähtyjä töitä ympäri Turkua vaikka? Mä en vielä pääse. Joo, niin, mutta aina kun se tulee niin näyttely, niin se on niin se paikka, missä se tila, missä se tulee tapahtumaan, niin sit sä, kuinka paljon sä teet sinne pelkästään niin sitä tilaa varten? No kyllä sillä on vaan hirveän iso merkitys. Ja musta tuntuu, että mulla on tosi tärkeää nähdä se tila ensin tai jotenkin suunnitella se niinku näyttely on mun mielestä niinku installaatio tai jotenkin, että se sopii siihen tilaan ja se istuu siihen tilaan ja sitten se tilan kanssa voi jotenkin keskustella tai niinku työskennellä yhdessä, että se mahdollistaa eri asioita. Mutta kyllähän ne niinku elementit siellä tavallaan on, niin elementit on olemassa, niitä voi niinku lisätä tai sit vähentää sieltä. Kyllä se niinku, ja mä sanoisin, että sinne joka kerta muodostuu tavallaan omanlaisensa kokonaisuudelle, siis jos on kyseessä jonkunlainen installointi, että siihen liittyy niinku jotain esineistöä ja muuta. Että olihan tää videoteos on ollut niinku pelkiltään esillä, se on ollut Turun taidehallissa ja sitten se oli tuo Korpoströmissä. Ja niin on silloin ensimmäinen versio oli tuolla Muu-galleriassa, mutta se oli tosiaan vähän kuin ensimmäinen versio ja niin kuin täysin eri video ehkä kokonaan silloin. Oliko se siellä Askissakaan? Mikä siellä oli? Ai Helsingissä? Ei täällä? Ei ollut Askissa. Niin. Ei, Askissa oli yksi tällainen uudempi juttu. Mutta tää no mut joo, tonne Salon taidemuseoon toi oli aika kiva tehdä, koska siellä on tavallaan museossa on se instituutio, minkä myötä tässä oli esimerkiksi tähän Sivuraidegalleriaan, niin tehtiin niinku yhdessä tavallaan se tuotanto tämän intendentin kanssa. Eli hän oli niinku siinä mukana ja sitten yhdessä mietittiin niitä vaihtoehtoja, että sinne löytyi semmoinen museolta just tuossa ton pöydän kokoinen suunnilleen sellainen vitriini, mikä niinku uudelleen käytettiin tuohon, että sit sinne saatiin niinku esille tavaraa ja jotenkin mikä ei olisi niinku muulta itseltäni ehkä tullut se niinku, että alanpa rakentaa tällaista vitriiniä tänne. Niin. Ja sitten sinne tosiaan hommattiin sohva, mistä sitä katsotaan, että se jotenkin on niinku tyylillisesti tosi sellainen. Mun mielestä se on tosi niinku onnistunut kokonaisuus. Mihinkä asti se on siellä esillä? Kun se on vähän, tuossa tulee rampattua tuolla Helsingissä itselläkin, mutta sitten ei se Salo oikein ole enää nykyään matkan varrella. Eikö? Ei se paahtaa moottoritiellä. Niin, jos menee jo autolla. Mutta junallahan jos menee, niin siinä on ihan näppärä pysähtyä. No siinä on kyllä näppärä pysähtyä. Se on se ihan vieressä se. Joo, mitä sä kysyikö? Ei, kun mä kysyin, että kuinka kauan se on siellä esillä se sinun. Se on huhtikuuhun asti. Okei, se on ihan sitten pitemmän aikaa. Joo.
Sitten me järjestetään siellä vielä tällainen keskustelutilaisuus myös, missä on no tää on itse asiassa tosi hauskaa. Mä en ole pitkään aikaa pitänyt tällaisia keskustelutilaisuuksia, mutta se liittyy tavallaan näihin utopioihin ja sitten utopioihin ja taiteeseen ehkä ylipäänsä ja tähän projektiin. Ja siihen niinku, ja siinä on tavallaan siitä sukututkimuksesta, millä tavalla se projekti niinku mahdollistui tai siis tuli olemaan ylipäänsä. Ja sitten siinä on tää Turusta niin yliopistolta tänne tutkija, ketä on näitä niin sosiologian puolelta utopioita tutkinut. Ja hänen kanssa keskustellaan siitä vielä. Tutkinut utopioita? Joo, niin poliittista mielikuvitusta. Niin siis mä ajattelin, että niin, utopian pointti kai on se, että ei sitä, se ei koskaan toteudu. Niin. Joo. Niin keskustelutilaisuus on tulossa. Joo, se on sitten silloin huhtikuun alkupuolella. Olisiko se ollut 6. päivä? Kuinka paljon sä panostat sellaiseen tekstiin? Niin kuin tiedätkö, että sulla on teos ja sitten siinä on niin kuin taustatekstiä tai sellaista. Onko se sulle... Mä välillä vähän kamppailen sen kanssa itse, että mä oon sen verran jotenkin konservatiivinen osittain, että sit, joskus on sellainen, että se on hirveän pinkka niin luettavaa siinä taideteoksen vieressä. Niin jos se liittyy tavallaan siihen teokseen, niin. Sellainen niin kuin taustatus. Niin, no kyllä mäkin niin kuin pyrin tavallaan siihen, että se teos itsessään on niin kuin, tavallaan, että se avautuu sellaisena kuin se avautuu. Ja sitten tavallaan se tausta... Yllättävän moni ei pyri siihen. Mä oon huomannut. Niin, kyllä mä tykkään niin kuin jotenkin, että mulla on ehkä myös se semmonen, että mulle tuottaa välillä niin kuin tosi paljon hankaluuksia kirjoittaa. Tai ehkä mä oon nyt pyrkinyt nyttemmin niin kuin siihen, että se taide tavallaan se syntyy jostain semmosesta, mille ei ole sanoja. Ja sitten tavallaan sen niin kuin sanottaminen syntyy ehkä vasta myöhemmin, kun näkee sen teoksen ja siitä niin kuin syntyy niitä ajatuksia tai merkityksiä. Mutta kyllä mulla siis niin kuin tosi usein, tai esimerkiksi kun mä teosta tein, niin sitten se oli jotenkin hämmentävää. Kyllä mä tykkään lukea ihan tosi paljon. Niin luin esimerkiksi tai siis loppu tää painos, niin mun piti käydä tulostaa tai niinku kopioida tää. Tää on tämän Emanuele Kotzian tämmönen Kasvien elämä. Sekoittumisen metafysiikka, niin sitten kun mä luin sitä tässä työhuoneella ja kattelin näitä mun teoksia, niin sitten se on jotenkin ihan käsittämätöntä, että kun löytää semmoisen, niinku, että vaan niinku näkee sen ja niinku, että se yhteys on jotenkin tässä tekstissä ja siinä mitä mä oon tehnyt. Niin. Että löytää semmosia niinku muiden ajatuksia ehkä, mitä voi käyttää sit siihen niinku sanottamiseen. Se on suorastaan puistattavaa. Onko? On se välillä. Niinkö? On, siis kyllä se, ei se itselle se on kovin harvinaista, mutta silleen, tulee sellainen olo, että niinku, löytää yhteyden niinku semmoiseen, mitä Paavo Rintala kuvaili, että se on kauneuden maailma. Sieltä on onnistunut vetämään tänne rumuuden keskellä jotain. Niin. Tulee sellainen niinku leso-olo, että on, ja sitten välillä kans vähän säikähtänyt. Kun katsoo vaikka mikä tahansa se on ollutkaan, mitä on saanut aikaan, niin sit se ei tunnu yhtään omalta, että on onnistunut sen kalastamaan sieltä toiselta puolelta. Ja sitten ei ole sellaista sidettä välttämättä siihen, onko se nyt tekstinpätkä tai melodian pätkä tai mitä tahansa. Jaa. Mä jotenkin ajattelen ehkä, että se on joku niinku osa sellaista kollektiivista. Mitä se sitten on? Alitajuntaa. En mä tiedä alitajuntaa, mutta ehkä jotakin kollektiivista, mitä me koetaan kaikki jotenkin tässä ajassa. Tai että ehkä sieltä sitten löytyy joku semmoinen, tai niinku yhteys jotenkin niinku koko niinku, tämmönen tosi diippiä, mutta niinku, sellaisiin yhteiskunnallisiin aiheisiin myös, mikä niinku koskettaa jotenkin semmoista nykyistä ihmistä. No, minä en tiedä. Minun mielestä ehkä on sellainen ikuinen totuus, mikä on tuolla jossain. Ja sitten sen kanssa pelataan aina Texas Hold'emia.
Miten sä oot aikanaan ajautunut tämmöiseen taidemaailmaan? Onko sä taideperheestä tai oot pienestä pitäen aina tykännyt viettää aikaa kaiken tuollaisen uutuuden ja erilaisuuden välittömässä läheisyydessä? No mä oon ehkä ollut sellainen aika paljon niinku yksin aikaa viettävä lapsi. Missä sä vietit lapsuuden? Mä oon tuolta Salosta kotoisin. Niin sä oot sieltä kotoisin? Joo. Vau. Onko vau? No, siis ei, kun mä aikoinaan, mä olin muutaman vuoden siellä Nokia-tehtaalla sellaisessa pienessä kallialaisessa kylässä keskellä sitä tehdasta. Siellä oli sellainen puhelinten korjaamon paikka. Niin siellä, mä sain olla siellä, sen takia mä olin siellä 2 vuotta. Tästä aikaa melkein 20 vuotta. Mutta siellä ei ollut semmoista liukuhihna vahtitouhua, niin kukaan ei hengittänyt sille koko ajan niskaan, niin mä viihdyin siellä sitten jopa 2 vuotta. Okei. Silloin tuli Salossa hengailtua. Joo. Joo. Niin, sen takia mä sanoin vau. Sen takia mä sanoin vau. Joo. No ehkä ei Salosta sen enempää, mutta joo, mun äiti itse asiassa on ollut silleen, että hän on laulanut tosi paljon. Tai siis musiikki on niin kuin mun suvussa ollut siis aina läsnä tosi vahvasti. Mun kun mamma ja pappa lauloi aina tosi paljon ja mäkin lauloin pienenä. Ja sitten äiti oli teatterissakin ja sitten hän on niin kuin lausunut runoja paljon ja on niin kuin ollut sellaisia niin kuin sen jotenkin esityspuolen kanssa tai sitä niin kuin nähnyt. Ja no mulle tuli sitten ehkä jossain, no mä piirtänytkin paljon, mutta tuli niin kuin jossain vaiheessa sellainen niin kuin hinku, että voisin niin kuin kokeilla kuvataidetta tai miltä se niin kuin tuntuisi sitten ehkä sille vähän myöhemmin tai sille parikymppisenä, niin mä kävin tuolla Lahden kansanopistossa ensin sellaisen vuoden mittaisen kuvataiteeseen niin kuin, sellainen niin kuin peruskursseja vähän niin kuin joka lajista. Ja sitten tuolla Muurla-opistossa valokuvausta opiskelin, kunnes sitten no niin joo, siitä valokuvaamisesta tuli hetkeksi aikaa mulle niinku silleen työ, että mä tein niinku, kuvasin kaikkia niinku aikakausilehtiä ja kaiken maailman kuvia, mitä kaikkea. Sitten mä menin opiskelemaan. Eikö sä ollut meillä festareillakin kuvaamassa? Oo, mä oon ollut joo. Oo, kyllä. Joo, niin sitten mä menin tonne pääsin taideakatemiaan. Et sit se niinku taiteellinen puoli jotenkin vahvistui siellä uudestaan. Joo, et semmonen. Niin. Semmonen. Ja sitten mä olin niin Kuvataideakatemiassa vielä suoritin noin maisterin tutkinnon. Joo. Niin, en mä tiedä. Ehkä se on joku sellainen tavallaan niin kuin, kieli, että niin kuin taide on sellainen kieli, mikä on niin kuin jotenkin, tai mihin mä oon jotenkin tuntenut vetoa, että sen kautta olisi niin kuin kiva ilmaista itseään. Tai että on tullut sellaisia ideoita, mitä niin kuin, mihin taide jotenkin sopii. Sen verran vielä Salosta, että onkohan siellähän meni noin tehtaat nurin. Onkohan siellä sellainen käynyt tai käymässä sellainen vaihdos, mikä on tuttu vaikka isommassa mittakaavassa Detroitissa tai vaikka sitten Suomessakin on, ehkä Kajaanissakin on käynyt silleen, että sieltä meni niinku mestoja aikoinaan, ehkä jo 70-luvulla nurin ja sitten se oli aika kauan sellainen aika ankea ympäristö, mutta nyt siellä tuntuu olevan enemmän ja enemmän kaikenlaista sellaista
taidehörhöilyä? Onko? Onko Salossa sellaista, onko sä salolaisena niin havainnut sellaista, että nyt alkaa, mun mielestä tehtaat meni nuria joskus 15 vuotta sitten tai jotain. Onko se nyt muuttanut niin siellä halvat asunnot ja paljon tyhjillä olevia tiloja? Kysy multa Salosta. En mä tiedä sitä eikö sulla ole kotiseutu rakkaus? Sanotaan näin, että... Kerrankin pääsee salolaisen kanssa puhumaan. Niin, joo. Tosi harvoin siellä niin tulee käytyä. Joo. No niin, ei mennä ei sitten. Joo. Sanotaan, että mä siellä ympäriskunnissa enemmänkin pyörin. Niin. Pitää katsoa Googlesta. KVG. Paljon siellä on KVG. Onko sulla tapana käydä täällä työhuoneella aina arkisin, joka aamu tulet tänne ja puurtamaan? Onko sulla semmoinen, vaikka sulla ei ole mitään deadlinea tiedossakaan, niin minkälainen toi sinun työmoraali on? No siis... No kyllä mä tänne tosi usein tuun. Musta tuntuu, että mullahan muuttui tää mun työtapani tai että mä oon koko ajan tässä nytten pyrin luomaan jonkunlaista uutta tapaa tehdä asioita. Mä sain kaksoset silloin vuonna 2021 eli koronan aikaan, niin sitten ehkä sen myötä, kun on pienet lapset, niin sitten se aika on tosi paljon rajallisempaa. Totta kai. Ja ei pysty silleen, tai en mä tiedä, kyllähän sitä pystyy, mutta siis tuntuu, ettei aika ja jaksaminen riitä siihen. Mähän kävin tosi paljon residensseissä. Silloin mä olin saaristossa paljon ja silleen, että lähdin aina tonne ja tänne. Ja jotenkin, että se työskentely oli semmoista tosi kokonaisvaltaista. Ja sitten mä aina menin. Aina jos tuli joku ajatus, niin mä menin. Tai jotenkin, että nyt mä oon opetellut tällaista toimistoaikaa tähän näin, että lapset päiväkotiin, sitten työhuoneelle tai sitten mä jään kotiin kirjoittaa tai jos on näitä hakemuksia, niin kuin nytten on parhaillaan taas, niin Mitä apurahahakemukset? Joo. Onko se nyt taas se aika? Voi ei. Nyt on taas joo. Tällä viikolla menee umpeen Varsinais-Suomen kulttuurirahaston. Hyvä kun sanoit, pitääkö tämän äänityksen jälkeen ehkä laittaa itsellekin paperit vetämään. Mut siis niin, että mä jotenkin tavallaan se aika luo semmoiset raamit, että minkä sisällä voi työskennellä, niin se on hyvässä ja huonossa, että tuntuu, että sitten kun on se semmoinen flow tai sitä tavaraa tulisi ulos tai olisi tekemistä, niin sit ei välttämättä ole aikaa. Ja sitten taas toisaalta se on tosi hyvä, että se katkee se putki, että sitten semmoinen, koska mulla on tosiaan taipumus siihen, että sit mä oon koko ajan jotenkin pään sisällä tai mä oon siinä puhun sellaisesta kuplasta tai jotenkin ajattelun maailmasta, missä on ja missä ne kaikki palikat jotenkin sijaitsee ja sit sieltä tulee tavallaan ulos sitä taidetta tai ajatuksia tai mitä tahansa, mutta siellä se kaikki syntyy, niin siinä oleminen jotenkin on semmoinen elinehto, että mä pystyn tätä tekemään. Siis ymmärsitkö mä oikein, että onko se semmoinen kypsyttelijä tai sellainen, että muhiiko sulla ideat, että sulla ei tule sellaisia että kävelet jossain Mannerheimin puistossa ja iskee salaamaan yhtäkkiä? No kyllä niinkin voi käydä, mutta kyllä mä sitäkin muhittelen sitä aika pitkään. Tai silti niin, että sit mä alan jotenkin pohtia, että miltä se sitten näyttäisi ja mitä siihen voisi tavallaan, miten sen saisi vielä paremmaksi. Mä jotenkin ja sitten ehkä toi vapaus just siinä tekniikassa, koska mulla ei ole semmoista, että nyt mä teen vaan tällä. Niin sit se jotenkin tekee siitä myös haastavampaa, että kun mulla on se kaikki jotenkin, että miten tää toimisi parhaiten, missä muodossa tää jotenkin, missä muodossa se idea tulee parhaiten esille. Niin ehkä sellaiset liialliset raamit jotenkin lukkiuttais muuta, että sit ne ideat saattaisi jäädä jotenkin toteutumatta, jos mä pystyisi miettimään, että
että ne tuleekin ehkä tämän videon myötä parhaiten esille kuin Niin. tämän vaikka veistoksen tai toisinpäin. Mitä mulla on nyt niinku ehkä no niin, siis no joo, tässä viime vuosien aikana mä oon tehnyt paljon näitä veistomateriaalikokeiluja ja se on jotenkin ollut semmoinen, mihin mä oon kanssa halunnut mennä, että se olisi jotenkin enemmän sellaista niin kuin käsillä tekemistä ja semmoista niin kuin, no että siinä olisi se kosketus ja jotenkin, että se tulisi tavallaan suoraan, että siinä ei olisi tota välinettä, mikä videossa on. Että sehän on niin kuin tosi niin kuin jonkun välineen kautta tehtyä. Itse kun on maalikko, niin se oli vähän hämmentävääkin, kun just viimeksi kun mä kävin Jan Eerikin luona, niin sitten Jan Eerikkikin tekee käytännössä koneella kaiken. Ja sitten se laittaa eteenpäin piirustukset ja sitten joku, tiedätkö, joku random tyyppi jostain Ramirentistä kasaa sen työn. Se kuulostaa mulle niin oudolta. Mutta... Joo. Niin. Se on sitten jotenkin niin vaan siellä pään sisällä. Ja joo. Sitähän se nykyään varmaan, tai monessa niin kuin on. Tai noissa julkisissa duuneissa varmaan ainakin. Mutta kyllä mä jotenkin sitä kaipaan, just sellaista niin kuin konkreettisuutta. Niin. Ehkä noi siis kasveista mä tykkään tosi paljon, niin sitten nämä kasvithan on aivan ihania ja niitä mä oon kuvannut myös paljon. Ja... Mitä tuolla kasvaa tuolla akvaariossa? No nyt mä en itse asiassa muista, mikä näitten nimi on. Joo. Enpä muista nyt heidän nimiään. Ne on ollut siinä nyt varmaan puoli vuotta. No, tuo on puolen vuoden lopputulema. Tai väliaikatilanne. Niin, joo. Joo, ja ne nyt on ehkä päätynyt tuohon siitä ulkoteoksesta tavallaan, että ne nyt niinku odottelee siinä sitten seuraavaa. Sitten mulla on tuolla Sculptorissa Helsingissä tulossa nyt keväällä näyttely niistä. Okei, pistähän päivämääriä pöytään, niin päästä mainostamaan. Milloinkohan oli se? Joo, 22. päivä avajaiset toukokuuta. Toukokuuta, okei. Joo. No niin. Sinne kasvattelet. Joo, sinne joo. Joo, sinne on tulossa tavallaan siitä, tai no tästä akvaariohommasta joku versio. Ja sitten sinne on tulossa toisenlaisia vesiteoksia. Mä en tiedä, kävikö se silloin siellä Aski-galleria-avajaisissa. Joo. Eikö sulla ollut silloin siinä lattialla joku sellainen juttu, mitä mä säikähdin? Joo, hyvä, sitä säikähti moni. Olen onnistunut säikäyttämään ihmisiä, se on hyvä. Joo, siellähän me oli. Joo, mutta sitten oli siellä, kun toi koko galleria avattiin, niin siellä mulla oli sellainen... Aski avattiin. Niin, siellä mulla oli sellainen vesiastiassa tällainen pulputtava duuni, tai siellä oli sellaisia niin kuin siis jatkamassa sinne skulptoriin niin kuin vedessä ne veistokset ja sitten sinne tulee pumpulla ilmaa, niin sitten siellä niin kuin avautuu sellainen veistos, että se on kineettinen juttu. Niitä on ollut ihana tehdä. Ne on nyt tässä työn alla. Sun pitää opetella kaikenlaisia hydrauliikkajuttuja matkan varrella, että luonnistuu. Veden kanssa lutraaminen, veden hallitseminen. Niinpä. Joo, mutta kauhean syviin vesiin noiden elektroniikkajuttujen kanssa mä en niin halua mennä, että mä joskus, no itse asiassa oliko se vielä H2-festari siis siellä rannassa, tai siis tuolla Ruissalossa, siellä telakalla. Oliko se H2 vai Ilmiö? H2. Niin. Nyt tuli Aleksi keskeltä, tuli mieleen, kun mä olin Typo-baari-synttäreillä, Tuomaksen baari, Helsingin baari-synttäreillä lauantaina, niin siellä tuli joku kulttuurituottaja juttelemaan. Se on semmoinen niin verkostoitumis. Mä tunnistan heti se, kun yrittää verkostoitua.
Sitten tuli kysymään, että hei, tuleeko ensi kesänä H2 taas? Ei sitä ollut 9 vuoteen. Okei. Joo, niin se oli tehnyt vaikutuksen. Mutta... niin, anteeksi keskeytin. Siellä rannassa oli Niin, siellä oli siis tai mä tein sinne semmoisen teoksen silloin. Oliko sulla siinä laiturit välissä? Ei, kun mulla oli siellä no se oli niinku semmoinen kasvijuttu myös, että mä olin tehnyt siihen puuhun semmoisen yhteen puuhun tällaiset siinä oli sellaiset niinku anturit, mitkä luki sitä puusta niinku sen aineenvaihduntaa niin sanotusti, ja sitten mä olin muuttanut sen niinku ääneksi sen datan, ja sitten siinä pystyi tavallaan soittaa niinku itse sen puun kanssa, että siinä oli sit ihmiselle myös semmoiset, mistä sai ottaa niinku kiinni, ja sitten se tavallaan toimii vaan siis silleen, että se lukee lukee siis varmaan se kosteuden niinku vaihtelua, ja sitten se niinku kiertää sun kehon, niin sitten sä pystyit siinä niinku tavallaan kommunikoimaan jollain tavalla sen kasvin kanssa, mutta sitten se oli jotenkin ihana, kun siihen tuli tosiaan ihmiset teki sellaisen niinku ison piirin. Sitten sehän meni sit silleen, että jos sä niinku irrotat käden toisesta, niin sit se katkee ja sit sä pystyt niinku soittaa silleen kosketuksen kanssa. Kurenniemi oli tehnyt joskus tällaisen soittimen, mun mielestä oliko se seksofoni sen nimi. Mä oon kokeillutkin sitä joskus. Oot vai? Tai jos se oli että ihmiset oli semmosessa hippityylin silleen ringissä, piti käydä kädestä toisiaan kiinni ja sitten se kulki se valo tai mitenhän se meni. No, sillä oli niitä härpäkkeitä niin paljon, että... Mutta joo. Mutta niin siis tästä vaan, että siis tosi niinku hauskaa tehdä tollasia, kun mä niinku itse kolvasin ja ohjelmoin ja tein ne, mistä mä olin niinku tosi ylpeä, mutta se ei jotenkaan siis ole mulle mitenkään luontaista, että se tavallaan unohtuu tollanen niinku tietynlainen fysikaalinen tai joku sähköoppi, niin se ei mun päässä ihan hirveän kauan pysy. Että tavallaan nyt jotenkin niinku vapauttavaa olla menemättä niinku tavallaan sinne, tai sitten pitäisi löytää joku niinku yhteistyökumppani siihen. Dokumentoiko sä muuten tuon H2-jutun? Onko sulla hyviä valokuvia siitä tai videoa? Kiinnostaisi ihan nähdä, miten se on mun sitä jonkun verran, mutta se on kyllä jäänyt se videointi siitä pois. Tai on mun siitä siis pari videota, mutta joo, muistan, että se on vähän jäänyt itseänikin harmittamaan, että siitä ei niin hyviä dokumentaatioita tullut. Joo, me ollaan just kyseistä festaria, niin on ilmeisesti nyt vähän varmuuskopioitu, kun sielläkin oli niin hitosti kaikkea videokuvaa ja tällaisia, mutta ne materiaalit on jäänyt lojumaan jonnekin muistitikulle tai kovalevylle. Niin näin mä ymmärsin, että nyt on tehty jotain varatoimenpiteitä. Että no hyvä. Joku oli lukenut, että kovalevytkin menee vanhaksi. Niin. Sitten siitä hetkinen tuosta festarista on jo 10 vuotta. Niin kuin, että... Joo, toi on kyllä huhuh. Onko sä sellainen arkistoija? Onko sulla silleen tallessa kaikki? Niin kuin, mä tänä aamuna aloin miettimään, että tätä podcastia, että podcast on niin kuin, sen Podbean alustan kautta, niin sitten mä aloin miettiä, että hitto, jos Podbean, kun on kaikkea lamaa ja tällaista, tulee koko ajan kaikkea konkurssiuutisia, entäs se Podbean yhtäkkiä vaan menee kaput? Se niin kuin jakaa tätä mun podcastin ympäri internettiä, niin mitähän sitten tapahtuu? Että onkohan mulla varmasti kaikki nämä jaksot tallessa? Mä oon yrittänyt pistää niitä aina ainakin Google Driveen ja tälleen, mutta minkälainen soppa ja sirkus siitä syntyy, jos tuo Podbean niin kuin yhtäkkiä lopettaisiin? Ja sitten tuli semmoinen hirveä paniikki, että hitto, mitähän tässä niin pitäisi tehdä, että mikä olisi järkevintä. Niinpä, on toi, joo, ehkä mä myös opettelen tätä jotenkin selkeyttämään omia arkistoja, mutta siis
No joo, mun pitäisi kyllä tosiaan olla selkeämpi. Mä jotenkin näiden videoiden työstämisen suhteen etenkin sen aina huomaan, että sit saattaa olla niinku tekee jotain videoa, niin useampi kova levy kiinni tavallaan tuossa, niinku, että missä se nyt olikaan. Ja niin. Mutta sitten se myös ehkä tuon videon työstämisen on semmoista, että sitten tavallaan ei ole, mun videot ei synny silleen, että mulla on idea ja sitten mä kuvaan sen ja sitten tai niinku, että sit musta tuntuu, että sekin on semmoista, että mä saatan kuvata niinku pitkän aikavälin aikana kaikkea ja sitten ne kuvamateriaalit tulee tavallaan joskus käyttöön. Mikä on siis tosi raskasta, mitä mä niinku, mihin mä oon miettinyt, että siihen pitäisi keksiä jotain niin kuin järkevämpiä systeemeitä. Kuulostaa siltä, että et kuvaa filmille. Joo, ei. Ala kuvaamaan filmille, niin se on sitten sitä alkaa miettimään, että miten paljon sitä törsää, miten paljon kuluttaa rec-nappia. Joo, ehkä sitä voisi niin videoiden kanssa, koska se on niin raskas se massa, mitä niin siinä liikutellaan koko ajan, niin siinä pitäisi semmoista selkeyttä harrastaa enemmän. Joo. Missä sulla oli sun urasi ensimmäinen näyttely? Niin miten toi niin kun tavallaan määritellään? Mä itse asiassa paljon miettinyt, että mikä se niin kun debyyttinäyttelyn määritelmä niin käytännössä on. Sun töitä on esillä jossain ja sitten ihmiset tulee katsomaan. Niin, joo, mutta siis onko se tavallaan, että mun pitää olla niin kuin kuvataiteilija, tai siis onhan mulla ollut niin kuin näyttelyä silloin, kun mä oon Muurla-opistossa opiskellut. Niin. Lopputyönäyttely. Ei siellä ollut lopputyönäyttelyä, mutta siis mulla oli ihan oma näyttely Salon kirjastossa esimerkiksi. Elää väheksy Salon kirjasto. En väheksy, mutta tää on jotenkin hauskaa, että se oli muuten mun sellainen ensimmäinen. Mä sanoin siis tuolla, että mulla ei ole Salossa aikaisemmin ollut näyttelyä. Onhan mulla siellä ollut yksi näyttely. Joo. Mutta niin, siis joo, mä oon miettinyt, että mikä se sitten niin on se ensimmäinen. Niin. Et ehkä se sitten on se. Ja se on ollut sitten 2007 ehkä. Okei. Sulla tulee sitten parin vuoden päästä 20-vuotis taiteilijajuhlat. Vai miten se menee? Niin, jos se sitten niin menee. Mikäpä siinä? Se kuluu aika. Kuinka paljon sulla on tommosia merkintöjä kalenterissa tuonne tulevaisuuteen? Se on ollut aina niin kysely, kun on tottunut muusikoiden kanssa juttelemaan, niin muusikot elää aina sillä tyyliin, tietää mitä ensi viikolla tapahtuu, mutta sitten kuvataiteen ja visuaalisen taiteen puolella niin saattaa helposti mennä vuosillakin eteenpäin, että tietää jo jotakin projekteja. Joo. Niin, onhan tässä mulla on, no siis nämä näyttelyt aika pitkälti sitä tavallaan asettaa niitä tai sitä rakennetta. Et nyt mulla on tosiaan se skulptorinäyttely keväällä ja sitten on Espanjassa siellä. Espanjassa? Joo, se on se Suomen Madridin instituutissa, niin mulla on sinne tulosteoksia esille ja sitten on 2026 keväällä, niin sitten on täällä Turun taidehallissa. Taidehallissa? Joo. Okei. Että semmoset on nyt niinku sovittu. No, mä en ole käynytkään siellä Madridin Suomi-mestassa. Menitkö mennä itse käymään paikan päällä? Joo. Joo, mä en ole ikinä Madridissa käynyt. Joo, mä oon kerran viettänyt siellä ehkä 4 päivää tai jotakin. Muistan, että se oli ehkä tammikuuta ja sitten mä olin melkein sortseissa ja teepaidassa Espanjaan. Ja sitten siellä oli helvetin kylmää. Joo. Sen mä muistan sitten. Joskus viime vuosikymmenen. Toiveajattelua, että siellä olisi aina lämmin. Niinpä.
Joo, ei siellä aika kylmä. Miten sä roudat töitä Espanjaan? No, mä en ole ihan niin pitkällä vielä, mutta siis kai ne sitten lähetetään. Mä lähinnä siellä ehkä 2 videoteosta teosta esitän ja sitten noita veistoksia tai noita vesijuttuja varmaan muutaman. Et ei siinä nyt hirveästi. Niin akvaarit ja... Joo, en mä ihan tollasia sinne viedä esille, mutta onhan noikin sitten pieniä akvaarioita, noi pienemmät. Kuinka paljon sun aikaa vie just toi äsken sivuttu aihe, että pitää noita hakemuksia täyttää residenssienkin? Mä en tiedä mikä tilanne residenssissä, että onko niitä tarjolla kuinka paljon residenssiä siihen nähdään, miten paljon hakijoita on. Et minkälainen rumpa se aina on se niiden hakemusten kirjoittaminen, se on mulle täysin vieras maailma itselle. Mutta sitten kuitenkin, kyllä se, jos haluaa itsensä kiireisenä pitää, niin olen näin käsittänyt, että melkeinpä joka päivä saat jotakin hakemusta täyttää. Kyllä se näin on. On se siis se on, ja niin kuin sanoin, niin mulle tuottaa välillä tosi paljon tuskaa se kirjoittaminen. Et se ei tavallaan, sitä on tosi vaikea tehdä, etenkin jos mulle ei tavallaan, niin kuin mä sanoin, että mun teokset ei synny silleen, että nyt mä saan jonkun idean ja sitten mä toteutan sen, tai että se olisi jotenkin niin yksinkertaista, että sit olisi, että siihen olisi helppo tarttua ja kirjoittaa sitä vaan auki, kun ne saattaa olla tosi levällään, että mulla on ne aiheet, mitä mä ajattelen ja pyörittelen mielessäni, niin se saattaa sellainenkin prosessointi kestää yllättävän kauan ennen kuin se tavallaan muotoutuu semmoiseksi selkeäksi. Niin ehkä sitten tavallaan välillä tuntuu just siltä, että mun pitää jostain vaan kaivaa jonkunlainen näennäinen selkeys, mitä se voisi olla. Tai vähän kuin sellaista utopian. Niin, vähän sellaista utopian luomista, että tällaista voisi olla. Niin sitten, se tuntuu jo haastavalta. Koska semmoiseenkin tavallaan tarvii, tai siis semmoista täytyy olla, että pystyy vaan olemaan niiden ajatusten kanssa ja sieltä se taide syntyy, että se kehittää sitä omaa kuplaansa, mä sen sanoisin, tai että sinne tulee uusia juttuja, mitkä sitten jotenkin yhdistyy tai tulee ristiriitoja tai... Niin. Mut kyllähän siihen aikaa saa kulumaan, että joo, kyllä siihen kyllä mulla toi kirjoittaminen vie tosi paljon aikaa. Ja sitten no just tuossa kävin Titanicilla kääntymässä, niin tästä puhuttiin, että josko voisi olla jotain tällaista vertais lukemista keskenään, että voisi vähän vaihdella vaikka niitä tekstejä, että toinen voisi lukea ne välin läpi ja jotenkin semmoista, että siitä tavallaan itse tulee myös aika sokeaksi sille omalle tekstille, niin. Sitä kirjoittaa. No, itse vähän ehkä luovuttanut apurahahakemusten suhteen siinä mielessä, että mä tein joku vuosi sitten päätöksen, että minä en enää käytä aikaa liikaa siihen hakemukseen. Että mä käytännössä laitan copypastella kaikki nuo litaniat menemään. Olen mä saanutkin sillä tekniikalla apurahaa, mutta en mä lähde enää siihen juoksutusrumpaan mukaan. Sitten eletään Kalervo Palsa tyyliin. Sähköttömässä mökissä. Ovi auki, pakkasella. Minusta se tuntuu välillä vähän nöyryttävältä. Se on sellaista, itsepä sitä uravalintoja tehdä. Niinpä. Ei se sillä harva taiteilija varmaan ole mistään rikkauksista tai vakavaraisuudesta haaveillut silloin, kun on ensimmäisen kerran pensselin tarttunut. Niin, no mulle ehkä toi iski nyt vielä
kovemmin tähän tai tavallaan näiden lasten myötä, että sitten on ymmärtänyt, että se niinku stressi siitä rahasta on vaan niin paljon suurempi, koska sitä rahaa menee niin paljon enemmän ja sitten se on niinku tärkeää, että on ruokaa. Niin ne väittää joo. Joo. Niin on tässä itsekin paljon niinku pohdiskellut sellaisia niinku vaihtoehtoja tai että miten sitä rahaa alkaisi saamaan jotenkin tavallaan jatkuvammin. Ja no joo, mä oon tässä kokeillut kaikenlaista muuta tai olen tehnyt opetustöitä jonkun verran ja sit mä olin yksi kevät tuolla yhden puutarhallakin töissä. Mikä oli siis tosi kivaa, että mä tykkäsin siitä tosi paljon. Mutta ei sekään niinku mitään rikkauksia tuo, että siinä taitaa mennä sitten vielä niinku huonommaksi palkka mitä apurahoja. Hautausmailla on aina tekemistä. Niin, ja se on. Se on ehkä enemmän maalareilla. Tai mä tiedän miten installaatio on tietenkin vähän hankala myydä, niin kuin tiedätkö, että se on vähän eri peli tietenkin, mutta mitä on maalariystävien kanssa jubailu, niin kyllä se lama merkitsee sitä, että kellä ei ole rahaa, ei ole niinku silleen, käsittääkseni taulutkaan ei liiku mitenkään erityisen vauhdikkaasti nykyään. Okay. Tietenkin riippuu on noita semmoisia tahoja, joilla on edelleen pakottava tarve pestä sitä rahaa. Niin mutta niin julkiset teokset tietenkin. Mutta en tiedä sitten, jos kehataanko mitään julkisia teoksiakaan ostaa silleen tämmöisessä tilanteessa, että on leipäjonot korttelien ympäri. Mun mielestä niitä, tai en tiedä, onko mä itse alkanut seuraamaan enemmän, mutta näitä julkisia hankkeita on aika paljonkin nykyään, tai niistä meistä puhutaan aika paljon, tai on niinku, ehkä sitä tietoa on niinku tuotu niistä silleen julkisuuteen enemmän. Niin. No mitä se tarkoittaa? Kyllä mäkin kävin jossain taideakatemian tilaisuudessa, missä oppilaat oli suunnitellut jonkun betoniporsaan. Niin tollaisia varmaan on. Niin, ja siis on mun mielestä niin kuin tuo Kuvataiteen talolla oli, tai ainakin järjestetty tällaisia niin kuin julkisen taiteen tapahtumia, missä niin kuin kerrotaan niistä prosesseista. Mielestäni täällä Turussakin on nyt kirjastossa järkätään sellaisia. Ja sittenhän Kuvataideakatemiassa alkanut julkisen taiteen tämmöinen koulutuskin. Mut voi olla, että mä oon niitä nyt seurannut, niin sitten ne jotenkin tulee esiin. Niin. Joo, pitää ehkä pitää kaivaa jotakin dataa tosta, että samaan aikaan kun liiketilat tyhjenee kaupunkien keskustoissa, niin hommataanko samaan aikaan julkisilla varoilla jotain valtavia patsaita. Niin. Kuin jossakin Neuvostoliitossa. Johtajan kuvia. Joo. En minä tiedä mistä, mutta tuntuu vaan, että mä itse asiassa vältän aina näissä kun käydään kulttuurikeskustelua ja tämmöisen, niin sitten minusta tuntuu, että taidejengi on vähän ominnut sitä koko kulttuurisanaa itselle, koska kulttuurihan käsittää paljon muutakin kuin taidetta. No aina nuo termit vähän hankalia, kun ne merkitsee jokaiselle ihmiselle eri asioita. Tuli näistä patsaista mieleen. Tosiaan se video, mikä siellä Salossa on nyt esillä, niin puolisoni Jurin kanssa tehtiin se Trans-Siberian junamatka tosiaan sinne Vladivostokiin asti. Oi vei. Se niin kuin kertoo tavallaan tai siitä, miten sinne on perustettu sinne Utopia-yhteisö sinne Nahodkan seudulle, mutta siinä puolivälissä kun pysähdyttiin sellaisessa paikassa kuin Ulan Ude, niin siellä oli tosiaan siellä torilla, niin siis siellä oli, mä en muista kuin, se oli ihan sairaan iso Leninin pää siellä niinku keskellä sitä toria, se oli silleen varmaan kuin 10 metriä, no en tiedä.
se oli siis ihan valtava. Ulan Ude. Okei. Okay. Joo. Se oli niin kuin meni sen viereen silleen. Nice. Kauanko se kesti se junamatka? Kyllä se viikon verran kesti. Sitten meillä kesti se vähän reilu, kun me oltiin sit 3 päivää siellä Ulan Udessa. Vähän hienoa. Joo. Oliko ne junat sellaisia, niin kuin mä muistan kun mä olin Marokossa, niin Marokossa junat oli suoraan jostain sellaisesta Herkule-Poirotista. Ai jaa. Ne oli tosi hienoja, siis semmoisia niinku, ihan tunsi olevansa paroni, kun matkusti siellä ja katsoi ikkunasta ulos. Joo, ei, nämä oli tällaisia aika tavanomaisia. Tai meillä oli sellainen, siis sellainen 4 hengen hytti, mutta me oltiin siinä 2. Sen sai niinku lukkoon sen oven. Meillä oli näitä kameravehkeitä siellä niin paljon mukana, niin sitten tuntui jotenkin turvalliselta. Mitä siellä, onko siellä niinku silmälle virikkeitä siinä, kun paahdetaan Siperian läpi, vai onko se vaan sellaista metsää? Mitä siellä näkyy ikkunasta? No oli siellä ihan sikana kaikenlaista, siis sellaisia hylättyjä kirkkoja ja sitten ne oli siis niinku villihevosia ja sitten oli sellaisia ihan karjapaimenia. Joo. Wow. Ja niinku tosi kaupoita, mitkä paimensi siellä niitä lehmiä ja oli siis maisemat muuttu koko ajan ja se oli tosi hämmentävää, kun se ilmasta. Mä en muista kuinka monta niinku aikavyöhykettä siinä oli, mutta siis siinä on tosi monta, että siellä junassa oli aina kello, missä näkyy Moskovan aika ja sitten sen aikavyöhykkeen aika, mitä siellä on, niin sitten säätila myös muuttui tosi paljon, että tavallaan kun me lähdettiin toukokuun lopussa vai alussa, ehkä lopussa, niin sitten täällä Suomessakin oli ihan kiva ilma, mutta sitten taisi ensin olla niinku vähän kylmempiä asemia, missä pysähdyttiin ja sitten tuli yhtäkkiä joku 40 astetta niinku hirveä helle ja siinä niinku vaihtui se ilmasto ja aika jatkuvasti. Mutta oli siellä kaiken näköistä. Ja sitten oli se iso Baikaljärvi jossain kohtaa. Ja vaan jatkuu. Mä jotenkin luulisin, mä muistan kun me nähtiin se ekan kerran, että voi ei nytkö se jotenkin, että me ei enää kerätä näkee sitä. Niin. Mutta sitten se tuli uudestaan tai se juna menikin sen vierestä vielä tosi pitkän matkaa. Lensittekö te sitten sieltä Vladivostokista takaisin? Joo. Ei enää uudestaan. Fuck those trains. Joo, kyllä siellä oli siellä Vladivostokin residenssissä, piti meitä ihan hulluina, että miten me niinku tollanen matka halutaan tehdä. Eikö se ole ihan tommonen aika siis suosittukin? Että toi on semmoinen, niinku, menee just Herkule-Poirotista puheen ollen niinku, idän pikajuna niin Istanbulista Pariisiin ja tommosia klassisia matkoja. Niin sehän on yksi klassisimmista matkoista, että menee Trans-Siberian Express. Joo, onko se sitten tavallaan eurooppalaisille? Mä en tiedä, onko se niinku siellä suunnalla mikään semmoinen niinku elämys. Niin. Voisin kuvitella. Ja siellä oli joku residenssi vielä siellä perukoilla. Joo. Mikä siellä oli meininki? No se oli siis tosi hieno paikka. Siellä oli sellainen niin nykytaiteen keskus, missä oli tosi hienot näyttelyt ja näin. Mutta se oli jotenkin huvittavaa, että sitä ilmeisesti rahoitti tällainen niin kuin maan suurin viinakauppa. Mutta sitten siellä ei saanut niin kuin alkoholia mitenkään julkisesti missään kuin juoda. Siinä oli tällainen niin kuin ristiriita. Sitten me saatiin sieltä myös joku alennuskortti siihen niin kuin alkoon. Se oli se oli sellainen kortti, mikä siellä oli niin kuin residenssiläisten käytössä, että saa käyttää. Artistialennusta. Joo. Eipä se nyt ihan hirveästi sitä käytetty, mutta kuitenkin. Ja no sitten se oli niin kuin myös tosi hämmentävää, että kun me oltiin sinne asti matkustettu, niin mä en niinku yhtään ymmärtänyt, vaikka mä tiesin, että siihen samaan residenssiin on tulossa tämmönen niinku taiteilijapari. Mut mä en niinku tiennyt, että he tulee Suomesta.
Ja me oltiin siis oltu samalla kurssilla esim. Kuvataideakatemiassa joskus, että me niinku tavallaan tiedettiin, mennään niinku maailman toiselle puolelle ja sit siellä on tavallaan tuttuja. Niin se oli tosi hassu juttu. Mut joo, se oli siis tosi hieno paikka. Ja onko se Vladivostok, minkä kokoinen kaupunki se on? Sehän on se kuuluisa nimeltään, mutta sitten sekin monesti hämää. Että vaikka esimerkiksi Reykjavik, kaikki tietää Reykjavikin, mutta sitten se aina järkyttää, miten pieni kylä se oikeasti on. Niin, no joo, nyt pitäisi mennä katsoa Googlesta faktoja, mä oon tosi huono näissä. Tuliko tämmöistä vipaat, että tää on niinku tämmönen metropoli tai onko tää tämmönen pikkukaupunki vai? No kyllähän se niinku ihan iso paikka oli, että se oli niinku järjetön se infra siellä tai tavallaan ne autojen niinku järjestelyt, että siellä on vaan yksi sellainen, niinku, olikohan siinä 4 kaistaa vierekkäin, tavallaan, mikä menee sen pitkän matkan ja sä et pääse niinku kääntymään sieltä mihinkään. Et sit sun pitää tavallaan käydä joku järkyttävä reitti tekees, jos sä haluat niinku siitä välistä autonkaan niinku jäädä jonnekin. Ja oli siellä niinku sellaiset hirmuiset ruuhkat. Ja kyllä se siis oli ihan tosi iso paikka. Kiehtova aina ajatella, että siellä ne ihmiset elää elämänsä. Onko se, eikö se ole ihan siellä merenrannalla? Joo. Kalastustouhua ja tällaista? Siellä se jo on. No niin, se on niinku tosi lähellä Japania periaatteessa. Japania? Okei. Mä sijoitin sitten se ehkä vähän, niin se kiertääkö se sitä Mongolia huudelta jotenkin se. Mun maantiede on vähän ruosteessa, mutta joo. Ja sit se menee jotenkin jo silleen, tai se niin yllättävän lähellä niin tavallaan ne kaikki, tai just Japani mikä siinä oli, mutta se kiertää silleen vähän jotenkin alemmas. Niin se on mikä se on se projektointi tuo Merkerin, lausutaanko se Merker-projektointi, se että karttapallossa on eri kokoisia ne niinku maat. Niin Brasilia näyttää pieneltä. Ja... Niin. Totta. Joo. No toi on kyllä järjetöntä, tai siis ajatella noita välimatkoja, kun siis se Niin, no siis tohon Utopia-projektiin liittyen, niin kun siellä tosiaan on ollut tällainen suomalainen Utopia-yhteisö siellä noilla main. Niin tai silloin 1868 Suomessa ollut nälkävuodet, niin sitten on niin kuin ollut silleen, että Venäjä on saanut Kiinalta tai niin kuin sodan myötä ottanut Kiinalta noin niin kuin alueet ja sitten se on halunnut asuttaa ne länsimaisilla tai niin kuin länsimaalaistaa sen alueen, niin sitten siellä on, mä en itse asiassa tiedä minkä takia se Furuhjelm-niminen suomalainen on siellä toiminut, mutta hänet on niin kuin määrätty sen alueen käskyn haltijaksi. Ja sitten täällä Turussa on silloin kuulutettu kirkossa, että Venäjä antaa sieltä suomalaisille ilmasta maata, niin kuin jos sinne muutetaan. Ja sitten siihen kuuluu jotain muitakin tällaisia hyveitä, mitä sieltä sitten saa. Niin sitten täältä, eiköhän niitä 26 henkilöä, ketä täältä Varsinais-Suomen alueelta on silloin matkustanut sinne. Ne on tosiaan mennessä se höyrylaivan kanssa niin kuin Afrikan ali ja sitten sieltä niin kuin Singaporen kautta sinne. Ja se on kestänyt joku niin kuin reilu puoli vuotta se matka. Hurjaa. Ja sitten mun yksi sukulainen on ollut niin kuin siinä mukana. Niin se on tavallaan se meidän projekti yrittää jotenkin päästä siihen tai niin kuin sen jäljille, että löytyisikö sieltä alueelta niin kuin niitä sukulaisia vielä. Joo, mutta siis niin kuin mieletön matka tavallaan jollain höyrylaivalla, jos ajattelee, että silloin on niin kuin matkustettu. Löytyykö sieltä? No ei, sieltä jäi utopiaksi sitten tämä koko projekti, mutta siis se oli tällainen niin kuin sattumusten virta, että siis lyhyesti, jos se koko projekti alkoi silleen, että mä olin Öörössä residenssissä ja mä luin niin kuin Suomen
tällaisia niin kuin muinaisuskoja ja pakana juttuja ja metsään liittyviä uskomuksia, niin sitten siellä oli yksi tällainen Artturi Kanniston ottama kuva, missä oli tällaisia suomensukuisia naisia jossain Siperiassa. Ja sitten se oli vaan niinku semmoinen kaksoisolento tai jotenkin, että mä katsoin sitä kuvaa silleen, että onpas niinku jotenkin tutun näköinen hahmo. Ja sitten mä laitoin mun äidille siitä niinku vitsinä vaan kuvan, että hei kato, kun toi on niinku samannäköinen. Ja mun äiti on tutkinut sukua, niin sitten se vaan heitti siitä, että no ei se olisi mikään ihme, että jos siellä olisi jotain meidän sukulaisia, että jostain hän niinku muistaa, että sinne jonnekin Itä-Siperiaan on niinku lähdetty joskus. Niin tästä se niinku alkoi ja sitten äiti alkoi tutkia tätä, niin sitten löytyi toi Amurinmaan Utopia-yhteisö. Ja sitten sattumalta löytyi myös, että Suomen kansallisarkisto ja sitten se Nahodkan museo, niin ne tutki niinku näitä suomalaisia, ketä sinne on muuttanut. Just samana vuonna ne aloitti niinku tutkimukset silloin. Ja sitten löytyi se residenssi, mihin me haettiin ja sitten me saatiin sille rahoitus. Ja sitten se tavallaan niinku, se prosessi niinku vaan eteni jotenkin silleen, että kaikki vaan jotenkin tapahtuu. Tai se oli semmoinen niinku tosi omituinen joku väylä. Että asioita vaan niinku tavallaan tulee. Mutta siis kyllähän se kaikki byrokratia siellä Venäjällä, ja sitten kun me ei osata venäjää, niin siis eihän tavallaan, että me oltiin niin muiden varassa. Ja sitten näistä nyt siellä on esillä siellä Salossa nämä niin kuin dokumentit, mitä siitä niin kuin löytyi, tietoa ja mihin se tavallaan on niin kuin jäänyt. Että tämän niin kuin pariskunnan, mun sukulaisten niin kuin lapsista on löytynyt niin kuin muutamasta tietoa, että mihin he on niin kuin muuttanut siellä, mutta sitten se on niin kuin loppu niin kuin siihen, että sitten mä en oikein edes tiedä, miten sitä niin kuin voisi tutkia pidemmälle. Ja siihen niinku, mä en tiedä, onko mussa itsessäni ei ole tavallaan niinku sellaista tutkijaa, ketä niinku jaksaisi jotenkin sellaiseen vanhaan niinku käsialaan vaikka tai osaisi jotenkin lukea sitä, saatika jotain kyrillisiä kirjaimia, niin niinku, et sit se on tavallaan sitten noiden niinku vaikka Suomen kansallisarkiston, että jos he sieltä löytää jotain, niin sit se voi jotenkin jatkuu. Mutta tämmönen projekti. No niin. Tiedätkö miksi tänään liputetaan? Onko tänään Runebergin päivä? Onko? Tuolla oli, mä huomasin tuossa Suomen lippu tuolla Salossa korkealla. Eikö se? Siellä veturi... Ei kun mitä? Onko? Mikä? Anteeksi. Ei ole Runebergin päivä. Misinformaatiot. Onko? Eikö on? No niin. On. Ja huomenna on saamelaisten kansallispäivä. No niin. Eli siellä veturi tallissa voi käydä katsomassa sun teoksia huhtikuulle. Joo. Ja sitten melkein suoraan Helsinkiin sinne. Mikäs paikka se Helsingissä oli? Missä on Sculptorin studiossa. Missä se semmoinen on? Sculptor. Kauppatorin lähellä. No niin. Eipä siinä sen kummempaa, että kiitoksia juttutuokiosta. Täällä Taiteen talolla taas pääsin käymään. Kiitoksia itsellesi. Yes. Seuraava kerta.